Me ollaan täällä American Car Showssa ja moikka Taneli, kiva että pääsit haastatteluun. Me ollaan BG:n osastolla, niin kerrotko meille, että mitä BG tekee? BG on amerikkalainen tämmönen lisäaine, puhdistuskemia, voiteluaine ja laitevalmistaja, joka on keskittynyt autoalan tuotteessa tämmöiseen korkeaseen laatuluokkaan. Ja he tutkii, kehittää ja valmistaa Amerikassa Wichitan kaupungissa tällaisia autoalan erikoistuotteita. Teillä on nimenomaan tämä ennakoiva huolto, mihin haluatte panostaa, niin kerrotko siitä vähän enemmän? Joo. Tätä Suomen autoalaa, tätä jälkimarkkinaa, sitä kutsutaan korjaamoalaksi. Eli me ollaan totuttu siihen, että me korjataan täällä Suomessa asioita. Ja esimerkiksi teollisuudessa ennakoidaan sen takia, että ei tarvitsisi korjata. Ja me puhutaan siitä kuluttajille ja ammattikorjaamoille, että millä tavalla on järkevää ja fiksua ennalta tehdä asioita, jotta ei tarvitsisi korjata. Koska viime kädessä se korjaaminen on kuluttajalle huomattavan paljon kalliimpaa kuin ennakoiminen. Eli me puhutaan siitä, että miten autojärjestelmiä pidetään puhtaana ja niitä voittelujärjestelmien toimintakyky mahdollisimman hyvänä, jotta ei tulisi kulumista ja sitä kautta isoja korjaustarpeita. Teillä on myöskin todella hyvät takuut. Moni ei oikein meinaa uskoa, että onko tämä todella totta. Eli me kutsutaan tätä meidän ilmaista asiakasetua sellaisella nimellä kuin Lifetime Protection Plan. Se tarkoittaa sitä, että kun sä huollatat vaikka moottorin, niin me annetaan sun autolle 3000 euroa mahdollisia korjauksia varten takurahaa. Ja siinä tapauksessa, jos tämän huolto-ohjelman aikana sun auton moottoriin tulee jotain vikaa ja se joudutaan korjaamaan, niin sä saat tästä ohjelmasta siihen korjaukseen rahaa. Eli me turvataan sitä kautta vielä se, että sun todella kannattaa tehdä näitä PG-huoltoja ja sä saat vielä tällaisen ilmaisen asiakasedun